Joo, hyvää päivää vaan kaikille. Lääketieteen kandidaatti Kostamo Vili, ollut tuossa Helsingin Biopankilla tekemässä vähän kaikenlaista viimeisen 2 vuoden aikana. Ja mun olisi nyt tarkoitus puhua teille sitten siitä, että miten näiltä potilailta tai muilta vapaaehtoisilta saadaan tämä laaja suostumus, josta Sirpa äsken tuossa kertokin vähän perustietoja. Eli yleensä ottaen niin tässä käsitellään hyvin sellaisia laajoja, monimutkaisia asioita, ja tämän asian avaaminen maallikolle ottaa aikansa. Ja nyt sitten 2016 keväällä heräsin itsekin sitten miettimään tätä kysymystä, että keitä ovat biopankkilähettiläät, koska tällaisella työpaikkailmoituksella silloin haettiin kesätyöntekijöitä Helsingin Biopankkiin. Ja sitä sitten aikani ihmettelin ja kiinnostuin tästä asiasta, otin vähän selvää ja sinne sitten päädyin 9 muun terveydenhuollon opiskelijan kanssa ja siitä se sitten lähti. Eli ajatuksenahan on se, että biopankkilähettiläs kertoo asiasta mahdollisimman kansankielisesti potilaille tai muille kuulijoille erinäisissä tilanteissa ja kertoo vähän siitä, että miten hieno asia tämä nyt sitten onkaan ja näin poispäin. Mutta haluamme kiistää kaikki yhteydet näihin mainoksissa nähtyihin ihan muihin puhelinliittymän saarnaajiin tai muuhun vastaavaan, että koemme olevamme tässä hyvällä asialla liikenteessä. Tässä kesän mittaan niin tuli vastaan sellaisia aika mielenkiintoisia ihmiskohtaamisia ihan molempiin suuntiin. Se oli oikeastaan mullekin niin opintojen aikana niin ensimmäinen todellinen kohtaaminen potilaiden kanssa. Ja nyt sitten niin on opintojen kautta sitten tullut tehtyä kaikenlaista, mutta silloin se oli aika jännä paikka, kun lyödään kouraan semmoinen mappi jotakin materiaalia ja sitten sun pitäisi lähteä esittelemään sitä ihmisille, jotka saattaa olla väsyneitä tai kipeitä tai niitä närästää tai jotakin muuta, niin siinä on ihan mielenkiintoisia sattumuksia tullut matkan varrella. Ja nyt miten tämä biopankkilähettilästoiminta lähti silloin liikkeelle, niin meillä oli silloin tällainen 4-sivuinen esittelymateriaali sitten saatu 2 sivuun typistettyä ja sitten kirjallinen suostumuslomake. Ja sitten tämmöisen muutaman päivän perehdyksen jälkeen niin me siirryttiin sitten HYKSin sairaaloihin ja HUSLABin näytteenottolaboratorioiden auloihin kertomaan tästä asiasta ihmisille. Vähän kuunneltiin kysymyksiä ja siltä pohjalta niin muokattiin aineistoa ja kehitetty muutenkin toimintaa. Ja siinä sitten kohdattiin ihan hirveästi ihmisiä, että minä jonnekin 1000 asti minä suunnilleen pidin kirjaa siitä, että miten monta ihmistä minä olin henkilökohtaisesti rekrytoinut mukaan, mutta sitten siinä kohti en enää pitänyt sitä mielekkäänä. No, toiminta oli uutta, kehittyi todella voimakkaasti ensimmäisen kesän aikana ja materiaalit ja metodit ja muu on siitä sitten parantunut huomattavasti. Mutta ihan mukavaa hommaa, sanoisin. No, se ei ollut ihan hukkaan heitettyä työtä, vaan silloin meillä meni se ensimmäiselle varsinaiselle toimintavuodelle asetettu 10 000 suostumuksen raja rikki 2016 syksyllä. Ja siinä niin tietysti itse kullekin niin tuli sellainen aika tyytyväinen olo, että jotakin on tehty oikein. Ja nyt sitten niin tämä toiminta etenee sillä tavalla, että aina kun joltakulta saadaan suostumus, niin heidän seuraavan verinäytteenottonsa yhteydessä otetaan yksi tällainen NS0-verinäyte, joka otetaan niin kuin samalla tavalla jokaiselta, se on 10 ml sellainen veriputki. Ja nyt tietenkin, jos ollaan pyytämässä näitä suostumuksia jossain laboratorion aulassa, niin jos se keretään hoitaa paperityöt alta pois ennen kuin tämä potilas menee näytteenottoon, niin me saadaan silloin tämä näyte siinä saman tien otettua. Mutta muuten niin voi mennä hyvin kauankin, jos on perusterve ihminen, joka on just käynyt jonkun vähän rajumman flunssan takia jossain näytteenotossa, halutaan pois sulkea jotain ja sieltä ei mitään löydykään, niin voi mennä vaikka 5 vuotta ennen kuin hän menee seuraavan kerran labraan. Ja tietenkin sitten näytemäärät seuraavat vähän viiveellä näitä suostumuksia. No, nyt sitten viime kesänä päädyin muutaman mutkan kautta koordinoimaan sitä
kun me oli tämän kesän kesälähettiläät keräämässä biopankkisuostumuksia. Ja nyt koska Helsingin biopankissa on mukana myös Kymenlaakso ja Etelä-Karjalan sairaanhoitopiirit, niin uskaltauduttiin myös sinne. Eli meidän 10. biopankkilähettiläs toimi Kotkassa tutkimushoitajan kanssa, ja Lappeenrannassa oli sitten ihan kokoaikainen tutkimushoitaja tätä puuhaamassa. Ja myöskin sitten niin vuodeosastot ja poliklinikat kaikkialla HUSissa niin ovat nyt asteittain lähteneet mukaan tähän toimintaan sillä tavalla, että varsinainen hoitohenkilökunta itse kerää näitä suostumuksia muun hoidon lomassa. Eli nyt sitten niin kesälähettiläät eivät ole enää olleet vuodeosastoilla, niin kuin missä käytiin vierailemassa vielä vuosi sitten, vaan keskityttiin tuonne tämmöisiin niin kuin auloihin tai muihin vastaaviin paikkoihin. Ja myöskin nyt ollaan jalkauduttu sairaaloympäristön ulkopuolelle. Täällä on tämmöinen pakollinen promokuva. Ei ollut minun ideani tämä asetelma, mutta nyt sitten päästiinkin Poriin Suomi-areenaan, jossa meillä oli tällainen biopankkibussi, johon oli sitten matkailuauto, johon oli rakennettu verinäytteenottopiste, joka olikin todella yllättävä menestys siinä mielessä, että me saatiin 3 päivän sisällä niin yli 300 verinäytettä ihan vaan ohikulkevilta ihmisiltä, jotka pysähtyivät ihmettelemään, että mikä juttu tämä oikein on. Eli suomalaiset ovat varsin tutkimusmyönteistä porukkaa, mikä on positiivista. No nyt tästä vähän 2016 loppupuolelta olevaa tilastoa siitä, että miten ihmiset suhtautuu biopankkeihin ja biopankkitutkimukseen, ja tarkoituksena on vähän värittää tätä omalla kokemuksella. Eli ihan nopeasti vaan nämä löytyy tuolta slaideista, jos joku haluaa katsoa, että ketä sieltä nyt ollaan käyty jututtamassa. Mutta näin. Eli 2016 loppupuolella niin kansan syvät rivit ovat olleet sitä mieltä, että he eivät oikeastaan tiedä, mitä biopankit ovat. Ja tämä oli myöskin hyvin käsin kosketeltavaa silloin, kun meni jututtamaan ihmisiä. Että kun menin kysymään siellä sitten vaikkapa joltakin vanhemmalta herrasmieheltä, että onko hän kuullut Helsingin biopankista ikinä, niin vastaus saattoi olla, että hän on osuuspankissa. Mikä ei nyt tietenkään niin ole ollut nyt ehkä ihan se, mitä haettiin, mutta nyt esimerkiksi tässä vuoden aikana niin on tapahtunut jo huomattavaa parannusta. Siitä mulla ei valitettavasti ole nyt yhtään tilastoa, mutta tuolla kenttätyössä niin se tuntuu, että ihmiset tietää enemmän, mikä juttu tämä on ja miksi tämä on hyvä asia heidänkin kannaltaan. Ja nämä on nyt tuon saman kyselyn aikaan tehty tämäkin. Ja tästä nyt lähinnä heijastuu se, että suomalaiset suhtautuu todella positiivisesti genetiikan tutkimukseen, rokotekehitykseen, lääkkeiden kehittämiseen ja diagnostiikan parantamiseen. Täälläkin niin nämä ihmiset, jotka suhtautuu kielteisesti, joko pääsääntöisesti tai melko, niin ovat hyvin, hyvin pienessä marginaalissa. Siinä voi olla joitakin tällaisia maailmankatsomuksellisia asioita, jotka nyt sitten jäävät ihan jokaisen yksityisasiaksi. No nyt sitten, että minkä takia potilaan lähtee mukaan? Eli jos minä tai joku muu meiltä on mennyt puhumaan jollekin potilaalle, niin mikä on sitten se asia, joka saa juuri hänet lähtemään mukaan? No, ja tämmöinen hieman mystinen lääketieteen edistäminen tuntuu olevan monelle potilaalle ihan itseisarvo. Ja sitten tällainen hyöty jälkipolvien terveyden kannalta tai omien riskien kartoittamisessa tai muussa, niin tulee sitten vasta sen jälkeen. Kyllä tämä on niin kuin mukava ympäristö kehittää ja parantaa tutkimusta. Tuollainen yritystoiminnan edistäminen kansantalouden perspektiivistä on ollut vain noin 6% se ensisijainen syy, miksi he lähtevät mukaan, mutta kuitenkin henkilökohtaisella tasolla mennään, eikä nyt ehkä keskimääräinen kansalainen ajattele kaikkea aina minään niin kuin BKT:n kasvukäyränä. Käy ehkä ihan hyvää toisaalta. No, yleisimpiä huolenaiheita. Biopankit tekevät yhteistyötä erilaisten lääketieteellisten tutkimuslaitosten ja tutkijoiden kanssa, eli voidaanko käyttää näytteitä? Eli tällaisia julkisen sektorin tutkijoita, yliopistotutkijoita, jotain tällaista. 63% sanoo kyllä, huomattava osuus ei osaa oikein ottaa kantaa. Sitten taas hieman pienempi osuus suhtautuu firmoihin yhtä lailla positiivisesti. Ja nyt
kuten tuolta tarkkasilmäiset ehkä huomasivat, niin lääkekehitykseen suhtautuu positiivisesti 92% ihmisistä, mutta vain 59% on sitä mieltä, että heidän näytteitään saa käyttää, mikä on hieman hämmentävää sinänsä, koska hyvin harvoin mistään pienen tutkimusryhmän labranurkasta niin löytyy sitä uutta penisilliiniä. Se on kaikki tämmöiset helpot asiat on keksitty jo. Et kyllä tässä niin kuin tämä tällainen yritysyhteistyö on todella suuren potentiaalin asia tälläkin saralla. Et voidaan keksiä täysin uusia vaikutusmekanismeja tai paremmin huomioida sitten genetiikan vaikutusta, vaikka lääkkeiden vaikutukseen ja muuta tällaista. No nyt sitten nämä, että minkä takia ne henkilöt eivät suostu, jotka ovat ilmoittaneet, että eivät lämpeä ajatukselle, niin on väärinkäytön mahdollisuus, eivät tiedä, mitä näytteille tehdään tulevaisuudessa, pelkäävät, että oma yksityisyys voi vaarantua, eivät halua taloudellista hyötyä kenellekään muulle siitä liikaa vaivaa. Nämä ovat nyt todella tarkasti juuri niitä asioita, joista potilaat tai miksei vierailijat tai vaikka ihan satunnaiset messuständille pysähtyvät ihmiset on huolissaan. Ja nyt tietysti toi nykyinen biopankkilaki, joka on varsin hyvä siinä, mitä se tekee, niin ottaa varsin moneen näistä kantaa. Eli esimerkiksi vaikka toi käyttötarkoitus on rajattu hyvin yksiselitteisesti lääketieteelliseen tutkimukseen. Eli näitä näytteitä ei yksinkertaisesti saa käyttää vaikkapa johonkin vakuutusten hinnoitteluun tai johonkin muuhun. Toisaalta toi en tiedä, mihin niitä käytettäisiin tulevaisuudessa, niin sitä voi milloin tahansa kysyä. Ja milloin tahansa tämän suostumuksen voi myös peruuttaa. No, yksityisyys voi vahingoittua. No, säilytetään samassa paikassa kuin sairaanhoitopiirin muukin materiaalia samalla tasolla, ellei vielä anonyymimmin suojattuna, niin ei pitäisi sinänsä olla niin kuin suurta vaaraa. Et nämä on sellaisia asioita, joista ihmiset on huolissaan, mutta sitten kun heidän kanssaan keskustelee näistä asioista, niin todella moni kyllä sitten niin kuin ymmärtää, ja siinä ne huolet hälvenevät sitten matkan varrella. No, mistä tulee kysymyksiä? Tietysti on paljon tällaisia ihan käytännön asioita, että semmoinen ainakin omassa mielessäni hieman surullisen kuuluisa on tämä meidän lomakkeemme jälkimmäinen rastiruutuun kohta, jossa pyydetään henkilön kantaa siihen, että saako heitä kysyä lisätutkimuksiin. Ja tämä on muotoiltu niin kryptisesti, että sitä joka toinen vähintään kysyy aina, että mitä tämä tarkoittaa. Sitä mulla ei sitä paperia ei tässä ole, mutta jos te näette sen, niin te ymmärrätte, mistä tämä johtuu. Et käytännön asioita paljon. Ja sitten tietysti, jos näitä, että kuka saa käyttää näitä, minne nämä menee, voiko mennä ulkomaille, voiko joku käyttää näitä bisneksessä, myydäänkö nämä Kiinaan, myydäänkö nämä Venäjälle jotain tällaisia, mutta mehän ei myydä siis näitä minnekään, vaan jonkinlaiseen järjellistä kustannusta vastaan sit voidaan lainata. No, kiinnostaako omat perinnölliset riskitekijät ihmisiä? Ja tämä on vähän ehkä yllättävääkin jopa, koska lähes kaikki haluavat tietää oman riskinsä. Ja siinä on vähän jakaumaa, että haluaako tietää myös sellaista riskeistä, joihin ei voi vaikuttaa. Ja meillä ollaan nyt lähdetty siitä tuolla Helsingin Biopankin puolella, että ihan tällaisella yksinkertaisella rastiruutuun kysymyksellä, niin jos antaa luvan käyttää näytteitä tutkimukseen, niin voi sitten joko saada tiedon sattumalöydöksistä, jos niitä tulee, tai sitten jos valitsee toisin, niin ei vaivata ihmisiä tällä tiedolla. Tämä on kanssa aika monella sellainen yksi ensimmäisiä asioita, mitä he sanoo, jos he empii tätä suostumuksen antamista, että entä kun en minä halua tietää, jos löytyy jotakin. Mutta tämä on huomioitu, onneksi. Joo, ja sitten, mitkä on tällaisia asioita, jotka aiheuttaa ihmisen epävarmuutta? Tässä nyt puhuinkin aika pitkälti jo näistä äskettä, eli tietosuoja, kuka voi saada nämä tiedot ja myydäänkö ne jonnekin kauas, missä kukaan niitä ei vahdi. Ja nämä nyt on laista lähtien ja ihan tämän
biopankin käytänteissä niin pyritty huomioimaan sillä tavalla, että näin ei pääsisi käymään. Se on tietysti ihan ymmärrettävää, että ihmisiä huolestuttaa, koska entistä enemmän on tietoa sähköisessä muodossa ja näin poispäin. Ja silloin tällöin, sit kun tulee aina näitä uutisia, että jossakin on kämmätty jotakin, että on papereita vantaalaisessa roskiksessa tai jotakin muuta, niin sen huomaa välittömästi tuolla, kun puhuu ihmisten kanssa, että se siinä joutuu sitten joskus niin kuin tavallaan vastailemaan semmoisenkin kysymyksiin, millä ei ole oman toiminnan kanssa mitään tekemistä. Että jos joku muu vähän jossakin samalla alalla on tehnyt jotakin, ei ehkä niin kovin fiksua, niin siellä joutuu sitten puolustelemaan koko tieteellisen tutkimuksen peruskonseptia aina silloin tällöin. No, kuinka moni lähtee mukaan, kun lähdetään kysymään, että hei, saataisiko me käyttää oikeastaan kaikkea mahdollista materiaalia, mitä teistä on, tutkimukseen ilman nimiä. Ja tämä riippuu aivan valtavan paljon siitä, että mikä on tämä kohderyhmä. Eli jotenkin paradoksaalisesti niin sellaiset sairaat, niin kuin todella sairaat ihmiset, jotka on vaikka vuodeosastolla, ovat just olleet jossain operaatiossa tai ovat menossa, niin he suhtautuvat ihan äärimmäisen positiivisesti. Et ne on siellä pikemminkin ehkä poikkeukseen ne, jotka sanoo, että ei kiinnosta. Et osaa tietysti väsyttää, mutta saattavat haluta lukea paperit rauhassa ja palata asiaan joskus myöhemmin, kun taas sitten vaikka jossa näytteenottolabrassa käymässä, ja siellä on se joku voimiensa tunnossa oleva 30-vuotias mies, joka on just lounastauolla, juoksee sinne johonkin näytteenottoon, niin heitä ei välttämättä juuri sillä hetkellä asia voisi vähempää kiinnostaa. Mikä tietysti vähän tuntuu tietysti vähän turhauttavalta siitä, joka hänelle yrittää asiasta kertoa, koska kyllä ne nuoret perusterveet ihmiset sitten mahdollisesti kerkeisivät hyötyä kaikkein eniten siitä, että jos meillä hoidot kehittyy ja tulokset paranee ja muuta yleishyödyllistä. No nyt ihan silloin puhtaasti tuon verkkokyselyn pohjalta, niin pikkasen vajaa puolet olisi lähtenyt mukaan ja toinen pikkasen vajaa puolikas olisi halunnut miettiä asiaa ja 10% ei olisi lämmennyt. Et tämä vastaa ehkä sitä tilannetta aika pitkälti, kun mennään satunnaisesti valitulle ihmiselle puhumaan. Mutta siinäkin niin vähän sama kuin kaikessa tällaisessa kontaktihoitotyössä, niin ihan se, että siinä on ihminen puhumassa toiselle ihmiselle, niin vähän auttaa hälventämään epäselvyyksiä. Ja siinä myös se, että kun voi kysyä mitä tahansa, saada heti vastauksen, niin auttaa kummasti. Et ainakin silloin siellä Porin Suomi-areenassa, niin ihan tällaiset ohimennen tavoitetut ihmiset ilman minkäänlaisia perussairauksia, niin olivat todella positiivisia. Osittain johtuu varmaan siitä, että se tapahtuman luonteeseen kuului tällainen yleinen kehittämispöhinä ja ajatus siitä, että nyt tehdään jotain hienoa maamme ja muiden kansalaisten ja miksei kenen tahansa muunkin hyväksi. Mutta täällä kuitenkin niin tuollakin niin yli puolet on halunnut tietää lisää, mikä on semmoinen aika palkitseva kokemus tällaisen biopankkilähettilään tai jonkun muun työntekijän kannalta, joka tästä asiasta kertoo, koska silloin tuntuu siltä, että tässä tehdään jotakin fiksua, kun näitä ihmisiä ihan oikeasti kiinnostaa, mitä me tehdään. No, nyt vähän tuohon oletettuun suostumukseen pieni viittaus, mistä tuossa puhuttiin, tai Sirpa puhui vähän aikaa sitten. Tämä jakautuu tälleen aika puoliksi, että kannattaako ihmiset sitä, että saataisiin noin vaan käyttää mitä tahansa tutkimukseen vai ei. Mutta tämän nykyinen linjaus, jossa voidaan kysyä lupa tehdä lähes mitä tahansa lääketieteellistä tutkimusta, niin on ainakin mun henkilökohtaisen mielipiteeni mukaan varsin hyvä, koska sitten se, että tarvitsisi joka kerta erikseen kysyä, niin se on vaan todella epäkäytännöllistä ihan myös näiden koehenkilöidenkin kannalta, koska ei kukaan halua sitä, että kerran viikossa tulee joku kirjekuori kotiin, missä on 100 sivua täytettävää. Joo. Nyt sitten niin vähän tämän hetken tilanteesta sen verran vielä, että kun silloin
2016 kesällä niin saatiin ne 10 000 suostumusta kasaan, niin nyt tänä vuonna on tähän mennessä saatu pikkasen vajaat 20 000 näytettä ja melkein 25 000 suostumusta. Et toiminta on ollut kovasti nousujohteista. Ja myöskin varmaan tämä tällainen asian saama näkyvyys medioissa ja muutenkin, niin parantaa sitä ihmisten lähtötietotasoa, niin on helpompi päästä sisään siihen, että mitä ja miksi.